Hyvää huomenta minunkin puolestani ja tosiaan olen Kallentti Suominen Turun yliopistosta, vararehtori ja fysiikan professori. Ja tosiaan, kuten Marita sanoi, niin minulla on oikeastaan kaksi tulokulmaa tähän tilanteeseen. Eli ensinnäkin tämä seurantavallin valmistelu, johdin sitä työryhmää, joka tämän mallin on tehnyt, tämänhetkisen version. Toisaalta sitten olen yliopiston vararehtori ja erityisesti sitten tutkimus ja tutkimuksen edellytysten kehittäminen. Ja tähän kuuluu oikeastaan sitten kaikki tutkimukseen liittyvät asiat, ihan tutkijan urasta ja erilaisista palveluista lähtien, mutta myöskin sitten vastuualue kuuluu Turun yliopiston kirjasto, joten sitä kautta olen päässyt tutustumaan tähän erityisesti avoimen julkaisemisen mahdollisuuksiin ja palveluihin. Olen myös tuon FinElitin ohjausryhmän puheenjohtaja. Ja sitten myöskin iltapäivällä meillä kokoontuu tutkimustietovarannon ohjausryhmä täällä Helsingissä. Siinäkin olen mukana. Ja vielä sitten tutkimukselliset erillislaitokset kuuluu niihin, mitä minun pitää työn puolesta seurata. Näistä kahdesta roolista lähestyn nyt tätä asiaa ja aloitetaan ihan siitä seurannan valmistelusta. Meillä oli erinomainen työryhmä siinä, hyvin monipuolinen. Ja siinä tietysti TSV-väki, Henrikka Mustajoki ja kumppanit tekivät hyvin arvokasta työtä, erityisesti kokousten välillä, jossa se varsinainen valmistelu sitten tehdään. Ja meidän tavoitteena tosiaan oli ennen kaikkea kehittää tätä avointa tiedettä ja tutkimusta kansallisesti ja saada tämmöinen kansallinen kokonaisuus. Ja myöskin sitten se, että meillä tässä tehdään koko ajan kansallisia linjauksia, totta kai kytköksissä näihin kansainvälisiin linjauksiin, miten ne huomioidaan sitten tässä seurannassa. Ja ennen kaikkea tässä halutaan tarjota eri toimijoille työkaluja sitten sen oman toimintansa kehittämiseen. Eli ulkopuolinen tarkastelu auttaa näkemään ehkä paremmin, mitkä on ne asiat, missä on vielä parantamisen varaa. Ja samalla voidaan vähän vertailla sitten tähän kansalliseen tasoon. Tässä mä ehkä korostaisin sitä, että tässä on, verrataan vaikka tähän julkaisufoorumiin, eli kun aikaisemmin OKM on tehnyt tätä kypsyystason seurantaa, se on ollut vähän semmoinen ylhäältä alas prosessi, jossa on käyty tarkastelemassa esimerkiksi, mitä löytyy tutkimusorganisaatioiden verkkosivuilta. No, tässä on nyt TSV:n kautta itse tarkasteltavat toimijat saaneet määrittää, millainen seuranta on hyvä ja miten se seuranta palvelee näiden toimijoiden tarpeen. Ja tämä on hyvä huomata tässä, tämä ero siihen aikaisempaan, eli tässä ei ole jatkumoa. Ja se, mikä työryhmässä huomattiin hyvin nopeasti, oli se, että meidän täytyy käyttää sekä määrällisiä indikaattoreita että sitten erilaisia laadullisia tekijöitä. Ja se tietysti edellyttää silloin kyselyjen tekemistä ja siihen onkin sitten jokainen tutkimusorganisaatio päässyt vastaamaan tässä kesän ja alkukevään tai loppukevään aikana. Ja yksi tavoite, mikä meillä ryhmässä nostettiin esiin tästä määrällisten indikaattorien käytöstä, on tietysti se, että jotta indikaattoria voidaan käyttää, niin sen pitää olla laadukas ja kattava. Ja tämähän on pikkuisen avoin kenttä meillä vielä. Ja tällä tavalla sitten tässä varmasti tullaan tekemään tällaista iterointia, eli tämänkin seurannan kautta me rohkaisemme tutkimusorganisaatioita yhä enemmän tallettamaan tietoa sinne tiede- ja tutkimusportaaliin, ja se auttaa puolestaan sitten portaalin kehittämistä. Tämä on erittäin tärkeää. Ja sitten tosiaan, kuten sanoin, tämä organisaatioiden tehtävä kyselytutkimus, siitä työryhmässä keskusteltiin aika paljon, koska haluttiin, että se on mahdollisimman kattava, mutta toisaalta haluttiin, että se työmäärä organisaatioille se olisi kohtuullinen. Eli tavallaan tämä on nyt kompromissi sitten siinä. Ja heti alussa tuli esille tämä, että me ei voida kaikille organisaatioille
kehittää yhteistä mallia niin, että kaikki pistetään siihen samaan joukkoon, vaan tuli selväksi siinä, että on järkevää jakaa tämä tarkastelu yliopistoihin, ammattikorkeakouluun ja tutkimuslaitoksiin, eikä verrata näitä sitten keskenään, koska ne ovat toiminnoilta hyvin erilaisia tutkimusorganisaatioita. Ja myöskin on ollut puhetta siitä, että tätä seurantaa ulotettaisiin myös rahoittajiin. Se ei vielä tässä ollut mukana, mutta jää vähän jotain tehtävää tulevaisuuteen. Ja erityisesti sitten, mikä myös nousi esille siellä työryhmässä, oli se, että näissä tahtoo kovasti olla tämä tutkimuskehittämis-innovaatiotoiminta keskiössä, mutta meidän on syytä huomioida myöskin oppimisen. Oli se sitten opinnäytetöiden tai oppimateriaalien avoimuus, että täytyy tuoda tähän tutkimuksen rinnalle arvioitavaksi. Ja tämä on erityisen tärkeää tällä hetkellä, meillä on tämä kansallinen digivisiotyö meneillään. Ja siinä toivon mukaan rakennetaan erityisesti yhteisiä alustoja tälle avoimiselle oppimiselle ja myöskin erityisesti sitten jatkuvan oppimiseen. Ja tässä on myös huomattava se, että kansainvälinen kehitys on erittäin nopeaa. Kansainväliset rahoittajat, niin kuin Euroopan tiedeneuvosto ja muut Euroopan unionin toimittajat, ovat nyt aika vahvasti kehittämässä tätä avoimuutta. Julkaisutoiminnassa tapahtuu tällä hetkellä paljon. Me kaikki toivomme, että tästä varsin kalliista, transformatiivisesta ajasta, kun maksamme sekä lukemisesta että julkaisemisesta, niin pikkuhiljaa päästäisiin aitoon avoimuuteen ja sitä kautta myöskin sitten kustannusten hillitsemiseen. Ja sitten, mistä keskusteltiin varsinkin siinä, kun se mallityö oli loppuvaiheessa, on se, että kuinka vauhdikkaasti lähdetään liikkeelle. Ja työryhmänä päädyimme esittämään, että tässä on parempi mennä vähän tämmöisellä quick and dirty -menetelmällä. Eli lähdetään liikkeelle nopeasti, ei jäädä odottamaan sinne vaikka esimerkiksi vuoteen 2023, vaan lähdettiin liikkeelle jo tämän vuoden puolella, eli vähän tämmöisessä etukenossa. Haluttiin tänä liikkeelle vähän senkin takia, että tämä kehitys on kova. Ja haluan painottaa sitä, että tämä ei ole sellainen, että se työryhmä teki työn. Tässä on valmis kuvio, tällä mennään sitten seuraavat 10. Eihän se näin mene, vaan tätä mallia, tätä seurantaa on jatkuvasti kehitettävä meidän arvioitavien toimesta ja huomioita kansalliset tarpeet ja sitten myöskin se, että mitä maailmalla tapahtuu. Otan nyt esimerkkinä tähän, missä tänä syksynä on hirveästi käyty keskusteluja. Oli tuolla Brysselissäkin yhdessä tapaamisessa, missä tämä nousi esiin. Eli miten arvioin tutkimusta ja tutkijoita vastuullisesti. Ja tässä on parhaillaan valmistunut tällainen kansainvälinen, ehkä enemmän eurooppalainen linjaus, johon nyt haetaan yliopistoja allekirjoittajiksi sitoutumaan siihen. Ja tätä vie eteenpäin tämä Koara-organisaatio. Ja uskon, että useimmat nyt tähänkin seurantaan osallistuneet organisaatiot ovat jo allekirjoittaneet tämän linjauksen tai sitten harkitsevat sitä vakavasti. No, siirryn tässä nyt sitten tähän yliopistosektoriin. Äsken puhuin lähinnä tämän kokonaisseurannan kannalta. Ja tässä ehkä jään miettimään, että näitte Maritan selkeästi esittämänä nämä yliopistokohtaiset tulokset, missä tasolle 5 tai tasolle 4 päästiin aika, sanoisiko, helpostikin. Sivuääniä. Eli että onko nämä liian hyviä nämä tulokset? Että antaako se realistisen kokonaisuuden? Antaako se riittävästi motivaatiota sitten tutkimusorganisaatiolle edelleen kuitenkin kehittää sitä toimintaa, ettei tule semmoista tunnetta, no niin, meillä on kaikki kunnossa, mitään ei tarvitse tehdä. Et sitä kehottaisin kaikkia välttämään. Ja se vaatii, että kyllä jatkossa pitää mallia parantaa, kriteereitä kiristää. Ja siinä mielessä olen hyvin tyytyväinen, että tämä ATT
ohjausryhmä kiristi näitä tasokriteerejä. Vaaditaan esimerkiksi, että joka osa-alueelta vähintään arvosana 3. Pitää sanoa, että tietysti kun Turun yliopistosta tulen, olin tämän työryhmän puheenjohtaja ja yliopistomme osallistui hyvin paljon tässä työryhmätyöskentelyn aikana sitten erilaisten asioiden pilotointiin, niin ehkä se uskottavuutta parantaa, että mekin sen oppimisen kakkosarvosanan vuoksi jäimme sille tasolle 4. Mutta sitäkin jäin miettimään, että kun ohjausryhmä asetti, että keskiarvon 3,5 riittää tasolle 5, niin olisikohan se voinut olla vähän vielä kireämpi. Oltaisiin saatu enemmän hajontaa tähän. Mutta selkeä viesti tästä seurannasta on useimmille tai lähes kaikille yliopistoille, että avoin oppiminen oli se haaste. Ja siihen täytyy laittaa enemmän energiaa. Ja minusta se on erittäin hyvä, koska se kehittää myös tähän koulutukseen ja oppimiseen liittyvää avoimuutta. Ja ennen kaikkea, mikä yliopistoille on tärkeää, meidän tulee antaa tutkimuspohjaista koulutusta. Koulutus ja tutkimus ei saisi siiloutua, niin kuin se hyvin helposti tapahtuu. Ja koulutus pitää tuoda tähän avoimen tieteen ja tutkimuksen osalle hyvin vahvasti yliopistojen, mutta muidenkin tutkimusorganisaatioiden kohdalla. Ja tuossa jo sanoinkin, että tässä minun pelkoni on, että liian hyvät arvosanat eivät vaikuta positiivisesti tähän jatkokehitykseen. Ja siitä tulee paine tosiaan tähän seurannan kehittämiseen. Mutta sitten täytyy miettiä, että miten se tehdään jatkossa. Työryhmä teki työnsä, sen toimintakausi päättyi, eli meidän täytyy yhdessä miettiä, miten me haluamme, että tämä hoidetaan ja vastutetaan jatkossa. Ja että tähän saadaan rahoitusta. Nythän meillä, kiitos opetus- ja kulttuuriministeriölle, on nyt tällä hetkellä ainakin joksikin aikaa nyt tämän seurannan järjestämisen rahoitus. Toinen on tämmöinen, että mehän emme tavallaan voi varmistaa, että miten organisaatiot ovat nyt sitten vastanneet kyselyyn. Onko sinne vastattu totuudenmukaisesti tai onko kysymykset ymmärretty oikein? Eli tässä tulee tavallaan tämä tärkeä osa. Ja sitten, minkä tietysti vararehtorina olen huomannut, että on helppo linjata asioita ylätasolla, on mahdollista järjestää palveluita, mutta onko jalkauttaminen näissä asioissa toteutunut aidosti? Se on iso kysymys. Käytetäänkö niitä palveluita? Ja kuinka hyvin ihan perustason tutkija tietää nämä kaikki asiat, mitä tässä seurannassa on kyselty? Se on iso kysymysmerkki ja sitäkin on joka organisaatiossa hyvä kohtia. No niin, tämä oli nyt minun osuuteni. Onko chattiin tullut yhtään kysymyksiä? Koittakaa nyt siellä vähän kysyä jotain, muuten me ollaan edessä aikataulussa.